No niin, morjesta vaan kaikille. Se olisi vaihtopäivän aika ja kortit nyt näyttää tällä kertaa tämmöisiltä. Mä laitoin oikeastaan nyt niinku semmosia kortteja, että kaikilla olisi mahdollisuus osallistua tähän ja en viittinyt sitten laittaa noita kaikkia huippukortteja, mitä mulla tuolla joukkueessa on. Koska jos mä olisin laittanut tänne vaikka Stamkosin, Crosbyn ja näin, niin sitten se olisi ehkä, ne olisi ehkä ollut vähän liian kalliita. Et kovinkaan monella ei välttämättä olisi sitten ollut tarjota mitään realistista vaihtoa niihin. Niin. Ajattelin nyt sitten tehdä tämmösen, että kaikilla olisi hyvät chanssit saada joku näistä korteista. Kaikilla korteilla on 500 tonnia toi osta heti hinta. Ja 3 päivää on aikaa, eli mä sit maanantaina tossa varmaan 90 aikaa käyn läpi nämä tarjoukset ja laittelen sitten heti videon tänne tubeen. Tässä nää nyt sit on. Joukkueen nimi on tuolla vasemmassa alakulmassa. Tiedätte, kelle laittaa tarjousta. Sitten katsotaan tuo joukkue, että jos nyt sattuisi silleen, että laitatte samoja kortteja, mitä mulla on, toivottavasti ette laita. Tuolta näyttää hyökkäys ja puolustus on tämän näköinen. Oikeastaan, jos mä nyt jotain niin kuin tarttisin, niin varmaan jotain uusia pakkeja olisi ihan kiva kokeilla. Alkaa vähän tuntua siltä, että ei jaksa pelata näillä pakeilla. Vaikka ihan hyviä pakkeja nämä on, mutta aina olisi kiva vähän vaihdella näitä kortteja. Mä en hirveän kauan yleensä jaksa samalla joukkueella pelata, että aika kova on toi vaihtuvuus. Mut joo, mä nyt mietin, kun tossa on toi yksi erikoispaketti ja sinne oli tullut niitä uusia legendoja. Ja oliko siinä muita kortteja? Siinä on legendat. Tuo Roenikko olisi aika kiva. Kävi äsken marketista kattoon, niin sillä oli joku 550 tonnia viime myynti. Joo, ei siellä ole muita. Ostetaan nyt yksi tommonen 90 tonnin pakka. Jos vaikka saatais sieltä tuohon vaihtopäivään lisää noita kortteja. Tai sitten vaikka se legenda. Tästä lähtee 36 korttia, 36 harvinaista. Mitä saadaan? Joku hyvä kortti, kiitos. Ei näy mitään. Voi harmi. Bjugstad, Lee, noita ei voi laittaa. Ei viitti laittaa tommosia. No joo. Stone. Okei. No eipä silläkään mikään hirveä viime myynti oo. Mutta me nyt se voitais laittaa. Voisi testata tätä uutta Philadelphian pakkia. Meinasin ostaa viikon joukkuekorttina sen, mutta jäi sitten ostamatta. Ai, sieltä tuli toinenkin viikon joukkue. No niin. Ryan Murray. 2 viikon joukkuekorttia. No eihän se sitten niin huonosti mennytkään. Joo, eli mä laitan nää vielä tuohon vaihtopäivään sitten. Piti vaan katsoa, että tuleehän ne nyt. Joo, noin lähetetään kokoelmaa ja nää tulee kans sillä samalla osta heti hinnalla, eli 500 000 ja 3 päivää. Sinne menis Stone. Ja sit tulee tää Murray kanssa.
Noin 3 päiväksi. Loput pikamyydään. Käydään nyt vielä katsomassa. 12 korttia niitä on. Joo. Eli tältä näyttää. Käykää hän tarjoamassa. Nähdään myöhemmin. Morjens.